lähettää terveisiä Pyhtäältä nyt matkalaisille, Henrille ja Niinalle. Niin Misu on täällä Pyhtäällä nyt kesälomavietossa. Nyt Misulla ei ole noita valjaitakaan ollenkaan, kun hän on niin säikky, että ei hän tästä mihinkään lähde. Me vartioidaan häntä. Niin. Niin. Eikö se ole kiva, Misu, kun sä oot nyt kesälomalla täällä? Niin. Henrikin on niin iloinen, kun sä oot päässyt nyt tänne lomalle. Voi että. Misu, kss. Misu, meneekö sä heti nyt sisälle jo vai? Niin. Voi että. Niin voi. Misu taitaa mennäkin sinne katsomaan. Mitäs sieltä löytyy? Niin, mitäs sieltä löytyy? Niin. No nyt löytyy ruohoa. Se on vaan hyvä, kun sä Misu päivälläkin, kun sä söit sitä ruohoa, niin sit sä oksensit heti sitä ruohoa tuolla. Kato, kun hyttynen puree. Voi että. Niin, Misu syö ruohoa siinä, niin. Myöskin. Kato, kun hyttynen pistää tuohon sormeen muisti. Voi sentäs, niin. Niin. Kyllä on kiva olla maalla. Tämä on elämää, eikö niin, Misu? Tämä on elämää olla täällä maalla. Niin. Misu. Misu. Niin. Voi että. Niin. Hyvää matkaa sinne Majorkalle nyt teille, Niina ja Henri. Misu lähettää nyt täältä mökiltä teille. Misu lähettää oikein hyvää matkaa, turvallista matkaa ja nauttikaa lomasta. Misu syö tässä heinää. Moikka, moikka. Terveisiä toivottaa Misu. Hyvää matkaa. Joo.